tarjolla työskenneltäväksi. Oikeastaan ensimmäisiä kertoja, kun tämän sanon käsiinsä, niin silloin on huomannut sen, että siinä on niin kuin todellisesti rakennettu ammattilaisille värit. On koko tarina mun mielestä siellä takana, että mistä tämä on saanut alkunsa ja mitä täällä on lähdetty tekemään töitä, niin on mun mielestä vahva ja semmoinen koko meidän alaa tukeva ja mun mielestä ehkä mullistava. Siis se, että jos katsoo, että miten hiukseen pystytään värjäämään väriä, valoa ja sitten mun mielestä niinku kiiltoa. Ja se, että niinku, mä oon sanonut just tästä, että tää ei ole semmonen peiliheijasteväri, vaan tää on puhtaasti semmonen spektriheijasteinen. Elikkä sinne, jos katsotaan, miten valo sinne osuu, mitä se lähtee jakamaan sitä ympäri hiukseen, mitä se tuo just sitä liikettä, niinku tämmöseen suorakin hiukseen. Ja tässä tää kunto on ihan uskomaton. Et mä tykkään haasteista, mä tykkäsin Katliin tukas sitten, että mä veikkaan, että tässä oli jonkin verran haastetta lähtee värjäämään. Tää on ihan tällainen väri.